Tää on vähän niinku kolmos maastanosto. Ensin vedetään normimave, sitten otetaan olla itse korokkeella ja sitten otetaan... Siinä ei nyt ole paljon, mutta kun se pitää tehdä puhtaasti ja sitten niinku vuorotellen, niin... Siinä on nyt joku... Olisiko 160 vai? Joo, varmaan. Ei kun hetkinen. 110. Joo. No ei mitään väliä, mutta täällä on hyvä tehdä tuolla. Tää voi kantaa tää ruuat. Tuo paksut varpaat, niin kannattaa ruuva. No kyllä aika omenta keinen. Se on varmaan hyvä. Ei tarvitse paljon olla.